Eli mulla meni muistikortti täyteen. Mä en tiedä, pitäisikö mulla aloittaa tää alusta, kun mä en pysty lataamaan näitä sillain, tai Movie Maker ei tunnista tätä mun kameraa, niin mä en pysty yhdistämään näitä klipsejä, niin ehkä mä aloitan alusta. Eli mä oon tekemässä tällaista silmämeikkiä ja mä oon levittänyt ruskeita tai sen mustan voidemaisen pohjan tohon tällaisella eBayn. Tilannut eBaystä, ei todellakaan Mäkin. Ja sitten mä oon laittanut tällaista ruskeita luomiväriä niin sen mustan pohjan päälle tänne. Sitten Makeup Storen Morning Breeze tähän sisäänpäin nurkkaan. Ja nyt mä jatkan sitten tätä, minkä mä aloitinkin. Ja seuraavaksi mä otan tällaisen rimmelin mustan luomivärin. Ja sen siveltimen. Ja rupean levittää sitä niinku tonne luomivakoon. Mun täytyy katsoa välillä tonne peiliin, niin mä näen paremmin, kun vähän huono meikata sokeena. Ei haittaa, vaikka se on vähän suttunen. Mä ainakin tykkään vähän sillä, että saa olla suttunen. Joo. Mulla on vähän huono, kun mulla ei ole sellaista niinku, mikä se on? Englanniksi ainakin blending brush. Niin. Häivytyssivelin tai joku tällainen. Niin mä käytän vaan tällaista isoa sivelintä. Ja yritän saada vähän häivytettyä noita. Noin. Sitten otan taas sitä ruskeata, eli tätä. Mä en edes tiedä, mistä mä oon saanut tän. Joskus kauan sitten. Ja tiedän, meikki vanhenee, mutta en oo jaksanut heittää pois, ihan toimivaa tää vieläkin. Ja laitan sitä tohon alapuolelle. Aika paksulti. Au. Mä katon tänne peiliin. Noin. Ja sitten otan taas tän, millä mä sitä mustaa levitin. Jotain tällä kertaa tällaisesta paletista. Niin tuon mustan. Se on vähän sellainen kimaltava. Ja laitan sitä sinne luomipakoon. Tää on vähän tummempi musta, niin tulee enemmän sitä intensiivisyyttä. Sitten vielä tonne alas. Noin. Sitten yritetään taas vähän häivytellä näitä. Noin. Sitten kajalkynä ja
piirretään tonne silmän sisärajaan. Sitten eyelineri Nestemäen. Ja sillä piirretään tuohon yläluomelle raja. Yritän kääntää tää sillä, että vähän näkyy. En tiedä näkyykö siitä mitään, mutta no joo. Noin. Sitten joku pieni sivelin ja sillä vähän sitä rajausta, mikä piirrettiin, niin häivytellään. Noin, ja sitten lopuksi ripsen taivutin. Ja taivutetaan noin ripset. Noin. Ripsiväriä. Missähän se mun on? No, otetaan tää tuolla. Elikkä mä käytän Yves Rogerin jotakin maskaraa. Ja tänne ruskea smoke ei toimi aika hyvin. Mun mielestä vihreille silmille niin kuin näkyy, niin aika hyvin pomppaa tuolta esiin. Ja alaripsiin kanssa. Näin, ja sitten lopuksi huulipuna. Teen nyt tällaiset pinkit. En käytä mitään huulisia nyt. Siis tää on tänne ihan järkkypinkki. Vähän sellainen playboy ääri.